Hei, mä sanon tämä asia ääneen. Tutkimuksen mukaan 90% nuorista kokee musiikin toivoa tuovana elementtinä elämässään. Se ei petä, se ei jätä, teit oikein, tehtiin sun väärin tai mitä tahansa. Sä voit tehdä sitä yhdessä muiden kanssa. Mä teen sitä musiikkia, niitä tekstejä. Se on mun tapa sanoa asiat ääneen. Mikä sun kanava on sanoa asiat ääneen?